vittu! Renttu kun tulisi, niin sä saisit paljon materiaalia. Kun se kiroilee tässä, se kuulostaa hauskalta. Se on siellä vittu! Mä haluun takaisin, miten mä pääsen takaisin? Hei, sä varmaan tänne osaat. Niin osaa. Ehkä. Mä oon nyt korkealla, saatana! Mä en halua mennä tuohon näikin. Tästä näin tälleen, pum! Selkä tästä näin. Smoothie. Mudi, oi vittu toi. Helppo tuuninki. Saatana, nyt täytyy katsoa, että mä oon ihan paska pelaaja, koska mä hävisin tosta kohdasta niinku Fast Runilla. Tai sellaisella jännällä. Ai saatana. Mä en tiedä muuten, että täällä päin on Suomen vanhi, oliko se joku juna-alueella vai mikä? Soit sä laama. Mulla on muuten latauksessa nyt MV3. Ei, parkouri, mä rakekoitasin niistä. Tää on helppoa. Ventto. Ei oo. Arma 3 on 50%. Tuo mulla pyörii 600 FPS mineen. Mulla maksimissaan 100. Se on ihan turhaa, ei se Niin, mut mulla on joku versikin. Se, jos on hyvä kone MV3, kannattaa laittaa se. sulla on. 20. Joo, eikä tää ollut tässä, moro.